Päätin kuvata tämän uuden tiksikierroksella Antti. Se vege majuri. Aatu Mähämäki on majuri. East side, west side. Vittu, miksi mä oon saatana flashlightti? No, nyt se on. No niin, ja siirryt tätä Tiksin katutaidetta, kuvattaa tähän tarkemmin Tiksin katutaidetta. Se on hyvin hienoa se. Ihan paskaa. Hyvin hienoa. Ei saa tupakoida. Ei saa tupakoida. Pistetäänkö pojat tuuleen tästä nyt heti? Tulkaa jo. Sattu fakaa. Paita, kai se kuvasi paske. Ei. Oi vittu. No voi. Oot kuvannut. Mä oon nyt herkkä. Miten täältä pääsee? Eikö siis mistä pääsee? Tästä. No siitäkin. Ei jumalauta, siitä pääsee. Ja hänellä on tylsää. Kestää, mä oon seissyt siinä. Tai sit tää on tämmönen. Hei Antti. Antti, hauks turpaa? Haluun. Ota mut kiinni. Koska pelottaa. Tästä on vähän tämmönen sekava tästä meidän kuvaamisesta. So fuck what. Onks tosta Ten. Antti, se ei enää voimassa turpaa juttu. Se oli. Mä oon ollut ottamassa köökiä. Mä melkein kaaduin. Ui vittu. On. Kiipeä. Tää on vitesti hyvin parkour spotteja. Turppa kiinni nyt. Tää on hyvä Antti, tää on vitu jees parkour spotti. Tästä nää hyppää. Mitä tässä on kiva tehdä? Hyppää tästä alas. Voisiko salaa? Saattaa mennä. Hyppää alas tästä. Antti, hyppää tästä tai tuolta tohon vitun hiekkalapoksin paskan päälle. Saat respektiä. elä hyppää? Hyppää. Se ei muuten kestä. Kestää, mä oon seissyt tuolla. Musta tuntuu, että toi ei hyppäämistä kestä. Mennä Antti, pysy siinä. Respekt. Tossa on noin 3 metrin pudotus. Ja torpedo menee siellä. Veetään mun känny. Kuvas meitsiä. Meitsi tulee perässä. Tämmönen kattokierros Tiksissä. Joo, mä en tuu pääsemään. No, sen mä kyllä huomaan. Ei vaan läppä. Kyllä sä pääset, jos sä yrität, hei. Mun vittu nää maiharit vähän niinku kusee tässä. Ai sulla on maaherta. Sä siitä ainakaan hyppää. Kato, mene sinne puolelle. Mene sinne toiselle puolelle. Siihen. Sun pitää tehdä, että sä... Nojaat. Joo, mut kun nää vittu kengät. Kyllä sä nyt saat sit Sit kiinni. nojaat vaan tähän näin. Ei sulla pitkä matka. Vittu kuiva. Noniin. Laita nyt se toinen jalka. Kyllä se pysyy siinä. No miksi sä menit nojaa sinne puolelle? En tiedä, toi on idiootti. No, Onneksi on ai vittu. Onneksi on ai vittu. sattu. Oi vittu. Kato mitä pieni viina. Onneksi meni videolle. Kai se meni. Kai se meni. Ai vittu. Onks tää paussilla muuten? Ei. Ai vittu. Kun on parkouri. No jalka. Ai se vittu aatunut. Kato, nyt tultiin valittaa, pasi kuvaa Kuka tuli? valittaa. Missä? Tuolta. Mistä? Kato, siinä on joku. Aa. Siinä on joku. Kato, siinä on mitä joku. Joo. Ei vittu. Niin joo. Hei Antti, mä nojasin noihin vittu, noin mennä skippaa. Noin, vittu pyörteli näitä.
tarvii siitäkin kipata. Miksi sulla on flashlight täällä? Koska mä en jaksanut ottaa sitä pois. Saatu näin. Moi kuulaa katso. Parkour pro. Meilailulla ja valitusta ja vittu. Mitä seuraavaksi? Poliisi. Seuraavaksi kytät. Oisko kytät seuraavaksi? Ei heitettynä. Mä arvasin vittu, että mä kaaduin saatan siitä. Niin vittu tiesin se. Joo, se ei tullut hakemaan ketään meistä. Mut tultiin hakemaan. Lanssi perkele. Todellakin. Joo. No niin, olemme tässä lähellä Prismaa. Ajattelin jatkaa kuvaamista. Ootteko tehnyt sitä virhettä ruuvata vittu kyttäautosta saatana venttiiltä? On itse asiassa. Se oli vaan mopo. Se oli Mä rullasin teidän pihalla vittu kyteiltä venttiiltä. Kela kun sä menet kuseen vittu, saatana hyttä autoon, missä on tiedätkö siinä edessä, siinä penkkien päällä, penkillä ei ollut ketään. Mitä on siinä ketään sinne kytti saatana kyyti. Mä menen kuseen vittu siihen oven kahvaan, toiselle oven kahvaan, sit mä kusen vähän niin renkaisiin ja pääsin seiniin. Niin. Sitten mä sille katsoin sit ikkunasta, kun joku poika vaan mitä avaa se ove? Mitäs vittua sä poika teet? Just vedän housut mä olin, voi vittu. Joo, vähän siihen tiedätkö tohon. Ai vahingossa vai? Ei, mutta tahalla tietenkin sivulle ja vähän noihin kahvoihin ja ikkunoihin vähän. Tuliko se sisältä sieltä? Joo, kun ne kirjoittaa paperista ja vittu. Ja mä katson, joo, siellä ei oo ketään vittu oot. Mä menen kuset vähän vittu ihan kohtaan. Ei vittu, se tulee saa tänne 10 poliiseja. Mitä sulle kävi sen jälkeen? Mä pääsin himaan ja sanottiin, että kun mä asun Faijalla, niin sit kun ne kytät lähti sieltä meidän talosta, ne niinku mun niinku entinen tässä puolmutsi tarjosi kahvit niille. Niin sinne joi ne, sinne lähti siitä. Niin puolmutsi ja Faija rupee vaan nauraa. Faija vaan, hyvä poika, sä oot isästä tullut. Mä oon okei. Ja siinä kahviksi on tietty jotain ulottuvuutta. Mennäänkö Nissanille? Okei, sitä ei näyttäis vielä. Joo, mennään kattoo vittu tuohon Nissanille saatana lase. Nissan. McDonald's. Ai niin, Pate. Oisko taas pulloja? Muistuuko yhtään viime kesäinen reissu tää? Paljon maksaa pieni lima? Paljon me saatiin 5 euroa. Hei. Ja femma. Sinä. Mä muistan. Mäkin. Mä muistan, onko sulla rahaa? No, mennään nyt sinne Prismaan, niin saadaan juomista. Etkö mennä Käy Prismaan? vielä. Use kadulle. Mä voin tulla ravista sitten. Mitä Antti, me menemme tästä? Onko tässä Prisma? On. Olemme Rismassa. RAY. No, nyt olemme Prisman kaupassa. Julkisilla paikoilla saa kuvaa. Kuvaillaan oikein tuotteita. Joo. Siinä on kukkia, mutta ne ei oo mitään. Aika paskoi kukkia. Ei niistä pääse edes filmeen. Kukkaahan yleensä poltellaan. Niin kukkaa poltellaan. No joo. Myydäänkö mitään poltettavaa kukkaa nyt tiskiä on mitä leikkaa? Ei. Niin mustakin. Vittu saatana vastata kävelee täällä. Meidän juomat. Meidän juoma. Tää biisi on sulla. Joo. Jo turpa umpeen. Jo turpa umpeen. Niin vittu, ostaako putouskokista? Ostaako putouskokista? Hyi helvetti. Ei täällä on mätää. Ei oo. Halvinta. Maluvalimu. Vois olla. Vois sanoa. Kokis. Veeti mitä rahalla? No eiks tarjonnut? Tarjon. Kokis on se juttu. Me emme ole Jonne ja... Situttu.
Aatu. Samasta nää. Jonnet rulettaa. Vittu Jonni. Veetikö sä maksat nää? Loput rahat backiin. Alkiin. Femmo. Eikö 4 kää? Riittääks nämä yhtään mihinkään? Tää 4 euroa, jos ei riitä mennä. Oot lomaa. Tai jos sit jää senttejä yli, niin pelaa. Ai niinku se mummo tuli ryöstää silloin kerran. Joo. Pate vaan tulee, hei toi mummo vei mun rahat. Sitten me vaan tultiin, mitä sä vei? Minulla on sydäninfarkti. Se on 4 euroa. Joo, mut se et tähän venaa munkaan. Hypättiin ne koskeen. Mitä vittua? Vittu toi Antin laulut oikeesti. The voice of Finland. Kysytään saadaanko kuva kassaan. Joo. Kysytään saadaanko kuva kassaan. Pitää kysyä En mä tiedä. Oi niin, nää limut elää. Väiti, tässä on euro. Väiti. Kuvas vähän mikä pelaa. Tuleekohan mitään? Miksi se pika? Joo. Toiseen pikapeli. Viimeiset 3. Aika näissä. Joo. Nopeasti. Ja kerta, jättä. Se on euro vaan nopeasti. Älä nyt. Ei se on vielä 20 senttiä. Se tulee jo ulos. No joo, no siirrytään sit seuraavaan. Älä jaksa. No haista sinä nyt ainakin. Ei vittu Veeti. Vittu Aasuja Veeti, ei täällä. Tarvii heitellä niitä. Muistattomassa. Tää on vittu tämmöstä kunnon vitus sekoilua saatana. Hiksissä. Ja kyllä nyt tähän istuu. Mulla on mini. Erittäin hieno linnun Aatu, paska. sä voit pitää tätä kuvalle tänne mua meitsiä ja Tokista. Tuon myös kaupasta ja Rainbow Cola. Ja sit sitä pyllyä. Hei. Ja sitten tämmönen erittäin hieno Paska. Megaforce, joka Paskaa. on se kyllä aika paskaa, mutta pitkästä aikaa sitä pitää juoda. Jumalauta, mikä perse. Meni äsken kauppaan. Eikö se nyt vitturi Pekko vailla mitään? Torellus on joku Olis tos äsken tapahtuma. Karimus? Oliks toi Karimus? Hei, me kuullaan matsi, me kuullaan matsi. Sillä oli samanlaiset housut, iso perse ja vittu. Hei, me kuullaan matsi. Matsissa puhutaan vartavoista. Erittäin hieno Antin pärstäkin siinä juo Rainbow Colaa. Veetikin siellä vetää vaan Hyvin vittu kuka... Megaforce. Veeti. Pierosit se. Mikä se on Antti? Antti. Sinä. Antti. Se ketä syyttää, se on itse se. Ei, se on sun haju. Se oot sinä. Ja tunnen ton hajun. Mitä? Aistelee toiseen kiveksiä tässä. Se on ihan normaalia. No sieltä tulee. Siellä kävelee läski järjestyksen valvoja. Voi Ei vittu. perkele. Veeti, me ärsytä sitä.
Mennään ärsyttää. Mä haluan mihinkään kuseen tiksistä. Mä tunnen tätä paikan hyvin. Tikkurilan talvimarkkinat Ehkä sinä lauantaina. Säkään haluat Piknik. kiinni jäädä. Mä en jää tää kiinni. Auto pidä. Tätä mä vittu heidän mun limumurre. Niitä on kiva haaskella. Sit puolaa takahuoneessa kaikki. Sit pistetään patella. Niin mihin ne jää? Mitä? Sit tuodaan kaikki takahuoneessa. Kaikki pysyy patella. Niin mitä sanoit tossa ulkona? Ui seevetti helvetti. Voi helvetin he perse. Voi helvetin Voi perse. helvata. Kuvat, kuvataan tästä vähän ohikulkijoita. Ui seevetti helvetti. Kuvataan ohikulkijoita. Mitä järkeä? Hei. Kuinkahan kauan tän on vittu Zoomilla? No vittu. Lähikuva Antin limusta. Antti, näytä se merkki. Vesikauhunen Antti. Antti, näytä Rainbow Cola. Veetin mäfä. Kahdessa vitun osassa. Jos kävi nyt sattuneesta syystä näin. Hyi vittu, nyt sitä on sattuneesta syystä mun vaatteet. Sattuneesta syystä. Voi vittu, mä jos toista saa rämpätty sitä, että se olisi Kuvaa sellainen 20. ohikulkijoita vähän. No vittu, ihmisiä kulkee niin Mennään vitusti. kauppaan kuvaa. Kato nyt näin. Ei saata. Ja voi vittu. Ei. Koira menee ainakin Prismaan vittu astaa vitun megafarsi sinne sille. Vittu Jonne. Jumalauta. Antti, siis miten ne niinku on silleen? Ne on vähän niinku silleen. Tehdään Vittu seuraava. Ai miten ne on? Vate. Ne on vähän silleen niinku. Vate. Ai miten ne on? Mä en nyt oikein sano selvää. Siis on vähän niinku. Tiedätkö kun Jonnet, kun ne juo jotain energiajuomaa, ne on aina silleen. Pärisee vitusti. Näkyykö seuraava? Hei, tee Jeppe nauru. En mä jaksa. Joo, En mä tee Jeppe jaksa, nauru. en mä Tee. Tee nyt äkkiä. Seuraavassa videossa kun kytät tulee valittamaan. Mieti, tee nyt kerran Jeppe En mä nauru. jaksa. Tee Ei nyt. kato Veikki on päässyt kuvaa. Torero kylti vieressä. Kato, Ei, se on kyllä minä, mä oon härkä. se on tossa noin, se on härkä. Joo. Se on Antti. hieno. Joo, siellä. Hassan. Joo. Mennään Mennään. kuvaa vähän valvontakameroita. Hussein. Paljon. Tosi valvontakamera. Mennään kuvaa sitä. Mä voin kuvaa tästä näistä. Pedelle taas vähän pitkästä aikaa. Valvontakamera. Ja Otto. Se on niinku lenkillä, sit on vittu ja sein. Jää kuuntele Kuka Matsia vittu? varmaan. Mikä Matti saa tulee? Eikö se naista? Ei kun joku vitu Suomi-matsi, mä en muista mikä se oli. Katsotaan päästäänkö sisään baariin. Mennään kokeilemaan, kävellään tonne Joo, noin. menkää kokeilemaan. Joo. Kuulit siitä ovelta, mistä on. Me tiskille. Eteispalvelumaksu. Nyt ei ole mitään enää menetettävää, vaan saa kaikki viimeiset tuomarit. 2 euroa. Ai, ei tänne varmaan saa tulla katsomaan. Hei kato, eikö se on hiihto perkele? Ei vittu, me Hiihtohan se olikin. Se onkin hiihto. Emme sit sinne mennä. Puolelta alkaa olla. Mats lätkämässä. Hyvä. Mennään puolelta kattoo hiihtoa. Et taas näkee vähän sitä hiihtoa. Tehdään vähän. Niin, mutta näkeekö? No mut joo, mennään. No niin, minne nyt lähdetään? Mennään tonne noin me mennään. vähän spedeille. En tiedä. Vittu, tätä on varmaan hauska seuraa. Haluatko sä antaa meidän haastattelun tuosta sun urheilusta? Urheilusta? Niin, Haastattelu? joo. Minkälainen haastattelu? No kerrot vähän mitä sä teet nyt. No tässähän on käynnissä siis tällainen eräänpyyppinen oppimisoperaatio, Aha. joka tarkoittaa siis sitä, että kun koittaa päästä eteenpäin esimerkiksi musiikin tai kirjoittamisen tai jonkun asian kanssa, niin silloin täytyy joskus mennä heittäytymään ja koittaa niin kuin jollain tavalla nollata itsensä ilman, että on hengenvaaraa kenellekään. Ja se on oikeastaan tosi hyvä tie, oikeastaan melkein kaikkein paras tie päästä eteenpäin niin kuin itsensä kanssa mun mielestä.
Okei. Tulla ihan niin sanotusti valmistautumattomana johonkin paikkaan ja tehdä jotain jonkun asian nimissä ilman, että siitä on kenellekään niin mitään kuitenkaan vaaraa. Ja sitten ihan vaan puhtaasta rakkaudesta ja elämän nauttimisesta. Okei, no kiitos tästä. Hei, kiitos tosi paljon. Juoittu johonkin. Ehkä meidän koululle. Ai jaa. Kuvataan täällä. Ehkä YouTubeen. Ei. Joo, ehkä sinne. Mikä tunnen täytyy nuoria, tässä on jollain tavalla ilman, että kenellekään ei mitään vaaraa. Niin just. Voi helvata. Ei vittu. Miksi mä menin kysyä siltä haastattelua vittu? En mä tiedä. Voi pakko kysyä mitä se tekee. Varmaan ihmistä haluaa seurata näitä meidän Tixin reissuja jostain. Vois tehdä Hesaankin tämmösen reissun. Joo joo. Voi helvata. Mä oon tossa. Me kerjää rahaa tonne kadukulmaan. Ei oo pokkaa mennä kerjää kadukulmaan rahaa mun pipolla. Anna heitä pari euroa. En mä seurata halua. Joo. Se ei oo järkevää, se ei oo sitä mitä me nyt haetaan. Pistä paussille. Friendillä oli yksityisasioita. Veikkaus ja Toto. Ei kun Otto siis, anteeksi. Otto Veikkaus ja Peitta. Ei joku yliveto. Yliveto! Alko ja iffi. Miksi yliveto? Miksi ei aliveto? Tai sivuveto? Niin. Oikee veto, vasen veto, alavittu veto ja... Ylävittu! Niin just oli sanomassa ylävittua. Karmanen ylävittu. Olen itse nähnyt karmaisen ylävitun niin kuin tuolla rouvalla ketä meidän edessämme nyt kävelee. Voi helvata. Joo, no niin. Päivää. Voi hei. Mini mega force. Mini MF. Mitä vittu? Antti, pidä sun käsi täällä siinä vieressä. Hei, jätkä. Vertauskuva. Testissä oli minimäärä. Ei! Hei, testissä Ai jos. Hei, testissä oli minimäfä 3/5. Maku oli hyvä, mutta se Turppakin. Veedi. Hyppää tosta. Se on aina yli. Sitten jos meet tonne autoon, juokset takaisin. Joo. Saat euro. Me juokset autoon ja juokset ulos. On se ihan vähän, kato missä voitte. Missä sä? Siinä ei oo paljon järkeä, tehtiin kuitenkin. Kyllä vidus. Voi helvata. Vittu kuka lähde ihan narkkarisiin vittu. No niin. Juostaan. Pitää niinku nolota itsensä jollain tavalla. Sitten jätäänkö me... Ilman, että kenellekään on mitään vaaraa. Vittu mä tultiin. Ai niin. Meillä luketaan kartta. Mä käänny sanoa se, että kuvaa mulle mun kanavalla. Yliopiston Rasvi. Noniin, kato vittu, tää saatana, mä tajun vittu. Ole tässä. Mistä helvetistä teillä? Mä oon just tossa kohdassa. Niin. Niin just tossa ruksin keskellä. Entäs mulla on kiikareilla jostain tuolta? En vitussa ole. Penkki. Joo. Tai sitten Puu. Moi. Oleskelu katos. No, nurmikko. Pöytäpenkki. Ai joo, tonne mä. Nurmikko. Portti. Nurmikko istutusalue. Kivituhka. Mitä? Betonikiveys. Joo, Näkö. Oi vittu! Kato mikä keinu tuolla on. Oi vittu, mä oikein mennään keinu siihen. Vittu toi. Mennään tohon autoon. Ai joo. Eikö ota tuo keinu tuolta talas? Betonikives. Nurtsi. Toivealuetta turvallisuus. Ei tota keinoa. Mennään suoraan Antti, onks sulla tuo pillukato? Häp. Onks sulla pillukato? Mikä vittu pilluka? Et sua kadon yhtäkkiä sun pillu ja sit se on tullut semmonen ihme meisseli tilalle. Pistää vittua. Mennään tohon autoon. No mene yli. Anna tätä mun kamera. Hei, Antti, kuva tää.
kuvaa mua. Oota mä kuvaan Aatu ensin. Noni Pate. Rypää. I don't want. Mä maksaa kyyti. Se on 3,5. Mä etit ajaa. Minä ajan. Mä tuon ajan. Mä et keinuta. Oi vittu! Täällä kulje! Keinuttakaa. Ai joo, 130 mittarissa. Mitkä on fiilikset rallikuskilla? Ihan vitu hyvät. Siis tää on... Voi helvetä. Tää on ihan mahtava juttu. Mittarissakin on vittu 140. Ihan varmaa. Mä otan parhaat maisemat. Mulla on parhaat maisematkin. Vittu joku klippi sä mun päälle. Ui vittu, mä melkein tipuin. Mulla on parhaat. Vittu mä päälle. Noniin, ota kuvaa. Näin. Jolo. Nyt pyöritään, Veeti kuva. Ei vittu. Noniin. Ei vittu. Tästä hei. Jumalauta. Luonnollisesti kiinnitetty vaan mikä vittu kato. Antti perkele. Paineita. Paineita. Ei pysty. Mennään vetää leukoin. Joo, noni. Oi saatana. Pate. Ota. Pate. Ota. No niin vittu, ryhdistäydy mies. No et sä kyllä. Mikä vittu toi on? Antti kiipeä sinne päälle istuu. Meet kiipeä tänne päälle. En mä kyllä. Antti punttaa. En mä jaksa. Asut vai? Eikö Veeti? Veeti, mä pultautan. Veeti, mene nyt vittu. Sun parkour-taidolla. Suomen paras parkkourirato. Tuon laki, kattokaa. Oi. Tässä näin. Veeti himmel parkouriin. Vittu siinä oli sitä. Ei mä päästäs millään. Mä kaaduin. Tässä on jätkät se joku. Ui vittu. Pitää vähän. Vittu, mä en mahu tästä. Me talli. Oi mikä vitun oinen Antti tää uusiksi, ei tuu kuvalle. Mun jäi kädet. Vei tän hanskat. Voi vittu, otakaa joku hanskat. Ei oo. Kellaan. Musta tuntuu, että tää vittu video alkaa käydä pikkasen tylsäksi. Ja pitkäksi. Ota vähän takkiin. Jää tässä on kyllä jo puoli tuntia mennyt. Ehkä pitäis laittaa taukoa sit jakso 2. Niin, no en tiedä. No niin, tän jälkeen jatketaan jaksosta 2. Aika ninjaa. Taakse, takaisin. Oh. No niin, ja nyt te joudutte kattoo episode 2.